Tehdään seuraavaksi päärynäinen viikunainen salaatti. Tekstuuria tuomassa on pahdetut pähkinät. Tässä saa käyttää myös ihan vapaasti omia suosikkipähkinöitä. Pitää jatkuvasti tarkkailla tuota kattilaa, ettei karamelli pääse palamaan. Käytetään 3 sinappijauhetta ja tabasco-garlikkia antamaan potkua. Meillä on päärynöitä ja viikunoita ja vähän nashi-päärynää. Tässä voi varioida, jos on joku ehdoton sesongin suosikki, esim. Persimon, niin toimisi tosi hyvin vaikka ton nashi-päärynän tilalla. Salateissa on hyvä muistaa, että kaikki mitä salattiin menee, olisi hyvä maustaa. Jos kaikki on pehmeätä, niin se voi olla vähän epämiellyttävä myös sitten syödä ja se ei ole niin mielenkiintoista. Pähkinöiden ja sinihomejuuston rasvaisuus ja runsaus on oiva makupari tälle ryhdikkäälle voimakkaalle viinille. Nauttikaa kokkaamisesta rennolla meiningillä. Tämäkin resepti löytyy www.helpostimaukkaampaa.fi.